Tässä on parhaimmat Black Friday-tarjoukset pelituotteista. Tää on Acerin 24-tuumainen pelinäyttö, 180 Hz ja hinta vaan 99,90. Löytyy myöskin Vesa-tuki, eli voit hankkia tällaiselle semmosen monitorialan. Ja AOC on 34-tuumainen 180 Hz, tän hinta 299. Asuksen huikea pelikone aloitteleville pelaajille, tän hinta 599. Ja täältä myöskin valmiiksi kasattu custom pelikone Kims Oribos. Normihinta 1149, nyt hinta vaan 999. Asus ROG Assault pelinäppäimistö, normihinta 299, mut nyt hinta on 159,90. Sitten Asus ROG Harpace AimLab Edition pelihiiri, ja tän hinta on ainoastaan 60, eli todella hyvä diili. Sitten Keychronin K8 Pro näppäimistö, normihinta 150 ja nyt 84,90. Samoin jos edit jotain peruskuulokkeita, niin mitä jos nämä Asuksen pelikuulokkeet ainoastaan 39,90. Sekä jos olet miettinyt uutta pelituolia, niin Thunder X3 Jama 1 hinta on 129,90. Kaikki nämä tarjoukset on saatavilla osoitteesta jims.fi. Minkä näistä sä haluisit itsellesi?